Blues ei yltänyt 3 vuotta sitten Kärppiä vastaan kotivoittoon historiansa ensimmäisessä finaalisarjassa. Ensimmäisen kiinnityksen Kanada-kannun tempaissut HFK ei kokoopanoa eilisestään rukkaa, mutta Blues-leirissä tapahtuu, sillä kolminkertainen Saksan liigan mestari Nathan Robinson viilettää ykkösessä kevään 4. playoffs-taistonsa. Finaalikaksikko osoittaa heti kättelyssä, mikä on pelin henki. Iiro Tarkki vennyy kiekotielle 3 ja Juuso Riksman kertaalleen ensimmäisen minuutin aikana. Blues saa pelinsä uuden ulottuvuuden, kun uuteen uskoon laitettu neloskenttä osoittaa olevansa finaalien vaatimassa vireessä. IFK:n ylisanoja kerännyt nelosvitja on helisemässä ja Siim Liivik joutuu turvautumaan jäähyyn, kun 8 minuuttia on pelattu. Avausfinaalia leimasi pienoinen tunnustelumaku, mutta loppuun myydyssä Baron Arenassa ollaan heti alusta asti ytimessä. Blues pääsee erään lopulla toisen kerran ylivoimalle, kun Martti Järventie lähtee maalin edus rouhimisesta istunnolle. Jälkilöylyissä pelinumerolla 12 varustetut kovanaamat Sailio ja Kankaan perä. Terrierimäinen IFK osoittaa kuitenkin alivoimalla vaarallisuutensa. Max Wern viilettää laidalta karkuun, mutta Toni Kähkönen hilaa itsensä väkisin iholle ja näin ollen ensimmäisellä ertaululla poistutaan 0-0 lukemista. Finaalisoppa kiehottaa todenteolla ajassa 23-10. Ville Varakas tööttää Liivikin pystyy laidat tuntumassa ja espoolaisten kultakypärä passitetaan ryntäämisestä suihkuun. Jere Karelahdella pitää kiirettä, sillä konkaripuolustaja saa huhkia hartiavoimin pelikello tikittäessä ja puolustaa omiaan vielä vihelyksen jälkeenkin. Tomi Sallinen lähtee vielä kaiken kukkuraksi aloituksen jälkeen jäähylle pelin viivyttämisestä ja pöytä on katettu vieras joukkueelle. Kari Jalonen heittää monissa liemissä keitetyt herrat kehiin ja 2 miehen ylivoima päättyy avausmaaliin. Ville Peltonen antaa syötön ja Juha-Pekka Haataja kumottaa tärkeän avausmaalin. Uransa 3. Suomen mestaruutta jahtaava Haataja yltää pisteille jo 5. ottelussa putkeen. 4. finaalipelien jälkeen hopean kaulansa saanut Martti Järventie toisena syöttäjänä. Ensimmäisen finaalin tapaan päätöserässä juhlii ensimmäisenä IFK ja sen neloskenttä. Oskari Korpikari antaa pehmoisen passin, Eetu Pöysti iskee väliin ja Robert Nyholm luikahtaa seisovia jaloin puolustavan Korpikarin takaa maalin tekoon. Runkosarjassa 5 häkkiä viimeistelee IFK-laiturille finaalisarjan toinen täysosuma. Takaa on pakotettu Blues hyökkää hetkeä myöhemmin liian innokkaasti koko viisikon voimin ja IFK rokottaa tylysti. Suunta vaihtuu nopeasti ja Kimmo Kuhtaan paisee irti. 35-vuotiaan maaliruiskun kädet käyvät jäätävällä tavalla ja Tarkki ohitetaan 2 vajaassa 3 minuutissa. Lennart Petrelin paikalla kakkosessa pelaava Wern ja Mikko Kurvinen syöttöpisteillä. Petri Matikainen ruoskii miehistönsä henkeä ja muutamia paikkoja kotijoukkueelle vielä siunaantuukin. Karalahti lyö lähietäisyydeltä kaikki peliin, mutta tolppa pelastaa vielä tällä kertaa Riksmanin ja IFK:n. Espoolaismiehistö pystyy hyödyntämään ylivoimansa rikkonaisessa finaalissa vasta reilut 3 minuuttia ennen loppua. Camilo Mettinen toimittaa kiekon viivaan ja Ville Lajunen kumouttaa 1-3 kavennuksen. 6-4 vastaan syntyneeseen osumaan toiseksi syöttäjäksi merkitään pirteästi esittynyt Nathan Robinson. Helsinkiläisvieraat eivät tämän lähemmäksi Bluesia enää päästä kömpimään. Ville Peltonen palaa 10 ottelun jälkeen maalintekopuuhiin tittaamalla IFK:lle 4. tyhjiin. Blues jatkaa tämän jälkeen vielä maalit tyhjänä ja IFK:n ykköskenttä herkuttelee vielä kertaalleen. Ville Lajunen estää Juha-Pekka Haatajan selvän maalipaikan ja näin ollen sääntöjen mukaisesti yritys merkitään maaliksi. IFK astuu vakuuttavalla 5-1 vierasvoitolla 2 askeleen päähän seuran 7. Suomen mestaruudesta. Kolmaskaan yritys ei tuonut Bluesille finaalihistoriansa ensimmäistä kotivoittoa.